Nythän lähti pois, kun pitäis vauvoja alkaa tekee. Vauva, vauva, kerro lisää valheita. Dumbass, motherfuck! Mitä tää kaapis on? Ai niin. Arch, arch. Archie babies. Ootteko sä kummatkin? Kumpi on mulle? Kumpi on mulle? En mä tiedä, katotaan sitten. Mitä katotaan sitten? Se on sun. Joo. Mä pistän toisen nyt sitten. Tuo. Se on mun. Okei. Okei, sit me venataan 20 minuuttia. Oh for fuck's sake. Nyt sä voit vetää parkour bitches. Joo, parkour bitches. Ei, mutta tässähän vois välissä tehdä tämmösen pienen veissikierroksen, kun ollaan saatu okay. Suht melkein valmiiksi tämä veissi. Mä lähden piiloon ja olen hiljaa. Ensinnäkin me ollaan rakennettu ihan hirveen isolle alueelle oikeastaan näistä pikkuporteista ja behemotgeiteistä. Aidat. Aidattu tämmönen pikkualue tässä hyvin lähellä sitä alkubeissiä, missä me oltiin. Se alkubeissi on tuolla edessä päin. Tästä oli hirveän helppo muuttaa, kun ei kauhean pitkälle menty. Me haudattiin se linnoidea siis aivan täysin. Se olisi ollut hyvin pitkällä ja se olisi ollut hyvin hankalaa. Täällä on pikkasen vettä. Täällä on pikku ranta tässä. Ja ihan varmuuden vuoksi pistin pikkasen palkkiinkin tohon noin. Ettei sieltä tuu mitään ylimääräisiä örrimörriäisiä sitten peissiin. Tää on melkein meidän kohokohta tässä rannalla heti. Tää on Pegomastaksen talo. Kuten kuvasta näkyy, niin täällä on muutama tämmönen pikku kaveri kertynyt matkan varrelta mukaan. Ja yhtäkään ei tietenkään voi hylätä. Vai mitä? Jesus. Jesus Christ! Hän ei puhu meille mitään. Juu, ei. Juu. Tässä on tää niin sanottu päämaja, eli täällä on nää fabricatorit, smithit, crafting stationit, forget. Tän isompaa ei oikeastaan tarvii. Tässä on nämä perusjutut kuitenkin ihan kohdillaan ja tänne pystyy tarvittaessa Archilla lentämään tai tuomaan mammuttia sisään, jos tarvii tyhjentää ja tämmönen pieni kätevä bunkkeri. Nice. Vähän tunnelmavalaistusta tietenkin. Tää mesta, missä äsken oltiin, tosiaan laitettiin noin munat tulille, niin tää on niin sanottu munahautomo. Tänne pääsee reksillä sisään. Tiukkahan tää on, mennään eteisen puoleen, mutta ajaa asiansa ihan hyvin. Ilmastointilaitteita meillä on täällä 4 ja generaattori. Noin 4 riittää vallan hyvin. Pystyy just tämmösiä artsetoviksia ynnä muita tässä sitten hautumaan. Sitten tietenkin yksi, mikä pitää tehdä tähän johonkin, on se niin sanottu tuliympyrä, että saa niitä vaivermunia. Ne vaatii sitten kuitenkin sen lämmön eri tavalla. Noin, täällä on Jeesuksen hieno puutarha. Saatiin vihdoin ja viimein porkkanat ynnä muut tonne, koska hevosiahan tässä pitää saada yksisarvinen ainakin. Sitten täällä on vielä kaukalot. Hienot 3 kappaletta kattaa koko peissin. Täällä on pieneläinaitaus. Tuossa on meidän työkoneet vielä. Niille pitää tehdä omaa tilaa, mutta tää on lähinnä possuille, susille, kissoille, raptoreille. Toistaiseksi ainakin toimii vielä, että täytyy ehkä jossain vaiheessa laajentaa. Sitten kun lähdetään vähän tänne ylöspäin, niin täällä on reksit nätissä rivissä ja sitten täällä on lintuhäkki. Toistaiseksi täällä on hyvin tilaa. Kun päästään vauhtiin, niin katsotaan. Eli kaikki meidän lentohemmot on täällä sitten samassa kasassa. Ja reksin pää tietenkin koristeena. Hello there! Tämmösiä ollaan nyt toistaiseksi saatu aikaiseksi. Täytyy katsoa sitten, mitä muuta tarvii, mutta perusasiat on suhteellisen kunnossa. Tärkein oli oikeastaan saada tää ulkoaita tehtyä. Ja näillä mennään. Ja tässä on aika hyvä paikka. Tää on suht tasainen. Täällä on paljon eläimiä, paljon resursseja. Tuolla esimerkiksi oikealla nyt näette, niin
tuon pikkukuoren lähistöllä. Siellä on metallia, siellä on kristallia, siellä on helmiä. Sitten oikeastaan ainoa mikä tässä tarttis löytää on majavan pesät, että saatais sitä sementin peistiä. Kyllä se varmaan tässä pikkuhiljaa, kun tätä mappia vähän oppii tuntemaan, niin löytyy sekin. Boring! Sitten, Judith. Okei. Is that yours? Ei oo mitään väliä. No, mä voin ottaa sen, kun se on täällä mun artsin puolella, niin... Niin, kun mun on vasemmalla olevat. Niin. Joo. Excellent. Oh, hello there. Hello there. What you doing there? Mä kattelin. Ai joo. Löytyks mitään? Ei. Paitsi mun kultsi. Oh! Hei, nyt, mies. Mitä? Parturi. Ei. Oh, hell no! Ei käy. Ei käy. You look terrible. No, I'm pretty. I feel pretty. Also pretty. Et sä voit tehdä sitä mulle. Mä en suostu. Sikku. Silmä välttää, niin... No. Yes. No. Yes. Mm-hmm. Don't touch my face. Jee. Raju, meillä on level 90 lystrosaurus. Nice. Really? Miksi sä haluut mun karvoista eroa, häh? Leikkeleks sä itteäs? Hei! Hei! That's my bird, you bitch! Jos tää lagaa näin paljon, mä oisin ehkä saanut sut kiinni. Fuck off, bitches! Fuck off, bitches! Paka pöksä! Hei, jätä minut rauhaan! Kultsi, hei. Se joudut tulee tänne kuitenkin, kun sun muna on valmis. Et sä voi leikata mun naamaa. Anna mä nyt jotain leikkaa. Hyvä näköistä, kun toi... Hei, mun ei tarvii leikkaa edes kaikkee. Se on hyvä näköistä, kun toi hohtaa tonne seinän toisella. No, saksimus, saatana. Kasvaa se onneksi takaisin. Setä... Ei. Miksi etä... Anna sun... Noni, nyt. Vittu. All must go. Uh-oh, retard alert! Tulipa alaston olo. Siitä sai. Tuli muuten todella alastanut. Onneksi mulla on brillit. Tuolta pois mä oon K-kameran. Suoraan nenästä. Eiku, oi, silmäähän toi meni. Oota. Ai, karamba! Ei, se on keskellä ottaa. Oh, hell no. Silmien väliin. Onpa kiva. Miltä mun muuten näytän, että mä kypärän, mä en muista. Oh god. Mun täytyy korjaa mun kamat. Kiva. Joo, niin munkin. Työnnän tätä nyt sun naamaas. Ai se häipy. Aa, se on varmaan nyt sun naamas sitten. Mitä mä ens paljon? Muutti, 10. Jännittävää. Elämme jännittäviä aikoja. That ass, go. Hää, sä kakkasit. Small yeah. Animal feces. Hei, se on pegomastaks. Vai niin. Wasn't me. Sulla on puoli minuuttia. Mieti, jos sieltä tulee kolmas, et mulla on tullut kerran kun... Oh my fucking god! Shut up and take my money! Level 60. Ihan vitun jees. Level 51.
Jumalauta. Hei, dude. On muuten helvetin hieno värinä. Mulla ei nyt mennyt ihan niinku Strömsöstä touhu taas. Voi kun sä olet niin mahottoman söpö pieni juttu, mä en ehkä kestää. Voi ei pieni. I love you. Mikä sä oot? Female. Mikä toi? Mä jumis. Hänestä tuli hyvin erikoisen värinä. Tuonne hän jäi kyllä unholaan. Hei, verrataas vähän Statshea. No, sulla on 10 leveliä enemmän. Verrataas sitä, se voi olla Oxygenissä tai jossain paskassa se. Health. 1022. Sama. Stamina. 600. Sama. Oxygen. 20. Aivan. 345. Food. 3000. 3400, just tätä mä tarkoitin. Weight 480. Juu. Melee 245. 259. Noni, juu. Kato, mul meni vähän typeriin paikkoihin näköjään noin. Näyttävästi, joo. Mut ei se mitään. Tää oli poika vai? Female, sen nimi on Ozzy. Ai mä katsoin ensin, että se oli male. Sit se onkin Sharon. Sharon! Pistetään Sharon ja toi Skyripa sit ensi kerralla yhteen. Joo. Stans. Koska... Eikö mä pidä laittaa neutraalia? Joo, koska näistä kahdesta, niin kuin Vanhedasta ja tästä, niin ihan ehdottomasti tää menee jatkoon. No, nyt hänellä on lihaa ja... kaikkea. Mihin? Hei. Kaveri. Silloin varmaan Wanderingin päällä. No joo. No ei se pitkälle pääse. Joo, disable Wandering. This is my Rex. There are many like it. Hei! Hei! Oh my god. Ihan paras. Kai sillä on nyt ruokaa. Pari stäkkiä laitoin sinne. Mä oon laitanut lisää vielä. Siis mä en ehkä kestä, kato nyt niitä. Pikku kanaset. Come to mama. Hitaasti, mutta varmasti. Hei, jätkä kakkas. Like a boss. That's my thing. Kato, et Sharon pysähtyy, niin mä vihelmoin. No, laitoitko sä Sharonillekin lihaa vai? Mä jäin kattomaan niitä. He's so cute. Jäin jumiin. Puolitoista minuuttia. Ei nyt oo. Joo, Kekkonen päätti alkaa kakkaamaan taas. Juu, Kekkonen on kova poika tyttö kakkaamaan. No. Kekko kakka. Kyllä, se pitäisi olla Kakkonen, eikä Kekkonen. Miksi Harvest Setting Juvenile Sharon tuli mulle nyt? Mä en pääs pois tästä. Mä en tiedä, siis mulla on käynyt joskus toi sama. Minuutti. Tulossa. Nyt en kerki Kekkosta tyyliin. Ei tarvii, jätä siihen vaan. Johonkin vaan täräytä, että mä tyyliin. You're gonna be proud daddy in 15 yeah. seconds. Tyrannosaurus Rex on pakka. Mulla on minuutti vielä, sul tulee ekana, ota lihaa. No, Sharonkin on kasvanut taas. Siis ne on kasvanut ihan hirveästi. Our big girls. Mitä? Kasvaaks ne nyt tähän tässä Ei. Vai ihan muutamaan?
20, 20 checkkaa. 20 checkkaa. Oh my god. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vauva syntyy. Oi oi jöpö. Oh my god. Jöpö. Kumpi hän oli? En mä tiedä, mä katon kohta omaa nimiä. Mulla on tyttö. No, tää Yngvie. Tyttö Jytyrannus, nimi. A mitä? Anna... Heidin... Tolle, nimi. Miksenköhän mä saas... Onks se tyttö vai poika? Tyttö. Tyttö. Joku oikein hieno. Aija Poppanen. Oh yeah! Mä en sano annettu Ynkälle lihaa. Aija Poppanen on kipa. Sille ei saa annettu kun stäkin kerroo. Joo, siis se kasvaa siitä pikkuhiljaa. Ja sit meillä olisi aika käydä statsit läpi, kuulkaas. Hetki. Ja siis onks tää nyt tosiaan niin, että nyt tuli taas tyttöjä? Mä sain pojan. Sä sait pojan, okei. Täytyy ottaa sen huomioon sitten. Ja sen nimi on... Yngviä. Kai siinä on Disable Wandering jo. Koko ajan yritän. Mä laitoin. Okei, elikkä tota... Hela. Heidi nukkelilla iso peli. Niin just. 2640. Sama. Stamina on 798. Kyllä. 225. Juu. 5100. Juu. Fuck. 600. Juu. 252. Juu. Täysin identtiset. Noni. Tyttö ja poika. Eli nää voi pistää kimppaan. Nice. Joo. Näin mä sen näkisin. Minkäs värine sulla? Ihan tommonen latku. Perus. Siis perusvanhemmatkin oli ihan perus. Juu. Tää on ehkä joo, vähän mä... vaaleempi kuin sun. Joo, sulla on tummempi raita ainakin. Mulla on tämmönen punertava. Joo. Sulla on taas isompi levelinen. Joo, mut silti statsit on samat. Niin. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? No. Miten? Siis käydään, katsotaan statsit vielä. Luettele 2640. 2640. Joo. 798. Joo. 225. Joo. Yes. Joo. 5100. Mm. 600. Mm. 252. Mm. 100. Mm. Mikä on Torbiditi? 6479. Se on siinä. Mulla on 6758. Eli Torbiditin takia tämä on 3 leveliä isompi. Niin, sä olet sit pumpanut 3 leveliä Torbiditin. Mulla on siis tota... Tää kestää enemmän sun. Mitä tekee? Kestää enemmän noit tränkkejä kuin sun. Siis suomeksi sanottuna. 5 minuuttia noin reksit. Siirräpä tota toi ympi nyt. Juu, koko ajan. Sä annoit nimeksi Maija Poppanen. Kyllä. Se on ihan sen näköinenkin. Ei. Ai iskomiin. Niin, jännä nähä. Tuleeks mun ekana? Tulee. Tule. Ihan valoa, että näkee pikku vauvat. Nyt vanhemmat oli eri väriset nyt ainakin, et... Aha, katsotaan. Oh, mä en kestä. Tästä tuli saman värinen kuin äitinsä. Toi on niin hyvän värinen. Katso sitä! Mä en eikä kestä. Oliks tää nyt poika vai tyttö? Mulla on tyttö. Dude! Kimpeli vähän katossa. Mä annan tänkin nimeksi nyt Osi toistaiseksi. Joo, tää on ihan äitinsä värin. Ei, kun tääkin on tyttö.
Sitten me tiedetään, mutta stats heti kun mahdollista, niin aa, mun täytyy... Ui. Joo, ootan mä äkkiin ne asetukset. I have the perfect name. Joo, mun täytyy muuttaa tätä kans. Tää on nyt sit vaikka... Siis nää on varmaan... Hän on vaan kaikessa lyhykäisyys. Hän on red. Hei! Täällä on valkoinen masu. Ai redillä vai? Kyllä! Mansikilla ei oo. Kato joo! Mansikilla on tämmönen... Latkuharmaa. Vääks tai ennän värinä? Tulee tänne sen. Baby Red. Okei, sit sano kun oot valmis. No joo, kun hän tajuais tulla tänne päin. Siirrä. Onks hän niinku jumis? Ei toi ei liiku. No kun sä oot sun pitää laittaa se Polodis täs pienemmä. No. Odota. Noniin. Oh! Wow, dude! Spider-Rex. No niin. Vittu, tää on hieno. Niin poika. No niin. Mä voin aloittaa. Yes. 3740. Sama. 756. Sama. 285. Sama. 5700. Ahaa, 4800. Ai vittu, aika paha. Joo. 600. 570. 217. 238. 100. Joo, se on aina. Torpiniti. Mikä? 6851. Okei, mulla on 6572, mutta nyt me tietää kumpaa me käytetään. Joo, tätä ei siis ainakaan käytetä. Mansikki. Olisit ollut kyllä nätin värinen, mutta... Nee. Hänen on siis pumpattu 3 kertaa enemmän kuin mansikkiin foodia. Elikkä pikkujyydit keskenään, Sharon ja Skyripa, mansikki ja... mikä se isä oli? Poodles vai? Joo, Poodles. Joo, taisi. Okei, siinä on sit prokku ensi kerraks. Vittuna hieno värisi. Sä et ehkä kestä. Ei, kun mä ihmettelen tätä mahaa. Siis toi on jumalattoman hieno värinä. Nyt mä näen vaan sun perseessi. Nice. Voitaisko tehdä tollakin yksi vauva? Mä haluun nähdä, että perityks toi. Hei, sä saat ihan niin mut vauvaa, kun sä haluut, baby. Nope. Niin, ei kun kelaan nytte. Juu. Tehään. Siis eihän se haittaa, vaikka niitä ois 10, kun... Niin, jos no me ei. Pomoja otetaan joskus. Pomotaisteluihin mennään. Joo, ei, tää on paljon niinku tämmönen... Latkuman värinä tää mansikke. Joo. Sillä on niinku toi vaaleus tossa selässä. Vai heijastaaks se vaan? Ei, kun se on tollanen hiekaharmaa. Perkeleen hieno värinen tää sun. Joo. Siis wow. Siis wow. Bruh.